Kuulkaa, nyt pitää aloittaa BenTV ihan poikkeuksellisella tavalla. Nimittäin myönnän, että olen ollut väärässä. Mistä on kyse? No eilen tuolla salissa, siis torstai-iltana, puhuttiin vanhusten hoivasta ja siinä ilmenneistä sietämättömistä laiminlyönneistä ja suoranaista väärinkäytöksistä. Ne ovat täysin tuomittavia, perustuvat ahneuteen, perustuvat moraalittomuuteen. Mutta sanoin myös, että osa syyllisiä ovat kuntapäättäjät, koska he ovat kilpailuttaneet ja pyrkineet saamaan palvelut ostettua mahdollisimman halvalla. Ja jos sä maksat Ladan hinnan, et voi odottaa Mersua. Sanoin, että sali on täynnä syyllisiä, koska kansanedustajat useimmiten ovat myös kuntapäättäjiä. Ja sanoin myös, että nyt on niin paljon nähty käsien pesua, että käsidesit on eduskunnasta loppunut. Mutta olin väärässä. Nimittäin kansanedustaja Sinuhe Wallinheimo löysi yhden käsidesipullon tuolta miesten puolelta. Naisten huoneesta ne oli kyllä jo kokonaan loppunut. Demarit väittää, että sote-uudistus olisi taka-askel vanhusten hoivalle nykytilanteesta, koska siinäkin yksityiset palveluntuottajat ovat keskeisesti mukana. Mutta demarit unohtaa siihen liittyvän valinnanvapauden. Eli kumpi on parempi? Nykyinenkö tilanne, jossa kunnat kilpailuttaa, ostaa halvimman tarjouksen ja sen jälkeen laittaa sen kunnan vanhukset sinne? Vai uusi tilanne, jossa on valinnanvapaus? Tämä maakunta antaa näille vanhuksille ja heidän omaisilleen asiakassetelin ja sen jälkeen vanhukset ja omaiset yhdessä päättävät, mihin hoivalaitokseen tämä vanhus menee. No on kai selvää, että tämä jälkimmäinen malli nimenomaan pakottaa nämä palveluntarjoajat panostamaan laatuun ja hyvään hoivaan, koska siinä jälkimmäisessä mallissa nämä vanhukset ja heidän omaiset itse päättävät, mihin mennään. Ja kun nämä palveluntarjoajat haluavat asiakkaita, niin saadakseen asiakkaita, heidän on oltava todella huolellisia siinä, miten toimivat ja mikä on heidän maineensa. No sitten demarit vielä sanoo, ettei jokainen vanhus osaa valita. No ei tarvitse valita, kenenkään ei tarvitse valita. Mikäli vanhus tai hänen omaiset eivät halua maakunnalta vastaanottaa asiakasseteliä, niin silloin maakunnan on järjestettävä ja turvattava tälle vanhukselle hoivapaikka. Nyt tässä keskustelussa sanotaan, että kokoomus ainoana puolueena vastustaa tiukasti hoitajamitoituksen kirjoittamista lakiin. No tästähän ei ole kyse, vaan me vastustamme sellaista virheellistä ja populistista ajatusta, että olisi olemassa jokin taikaluku, vaikkapa 0,7, että jos se kirjataan lakiin, niin ongelma on sillä pitkälle ratkaistu. No näinhän ei ole. Päinvastoin, kokoomuksen esityksen mukaisesti hallitus on asettamassa asiantuntijaryhmän selvittämään laajemmin vanhuspalvelujen tilaa ja tätä asiaa. Ja siinä yhteydessä selvitetään myös henkilöstön määrän tarve, ottaen huomioon myös kotihoito, omaishoito ja niin edelleen. Kun tämä selvitys tehdään, kokoomus on valmis tarkastelemaan sitä ja sen lopputulosta ennakkoluulottomasti, ja siinä tilanteessa sitten arvioimme tätä asiaa. Ei muuta tällä kertaa. Moi!